Niin, toinen yritys aloittaa tämä osio. Viime jakson päätteeksi jäivät katselijat ja kuuntelijat semmoisen epätietoisuuden tilaan siitä, että mitä tulee tapahtumaan. Mutta kyllähän se nyt niin tapahtuu, että tässä lähdetään simuloimaan Superpesis kautta, miesten Superpesis kautta 2022. Ja sehän alkaa loogisesti, niin kuin urheilussa monesti on, niin siitä, että ensin on pelattu runkosarja ja sitten lähdetään kohti puolivälieriä. Meillä jäi siis käsittelemättä Seinäjoki, Kankaanpää ja Jymy Jussit. Kankaanpää, Jymy Jussit ja mitä vielä? Pattijoki, kyllä. Emme usko, että he tulevat olemaan puolivälierissä, joten ei niistä sen enempää oteta kantaa. Mutta meillä on selkeä näkemys täällä nyt siitä, että mikä tulee olemaan runkosarjan 8 parasta ja heidän järjestys. Tai itse asiassa saattaa olla joitain, mistä käydään pieni debatti, mutta suurin piirtein selkeä. Ja ollaanko selkeässä ymmärryksessä siitä, kuka voittaa runkosarjan? Kyllä, Manse PP voittaa. Näinhän se tekee. Joku sanoo valitettavasti, joku sanoo, että jee. Mutta ne sen voittaa. Näin mä itse näen. On sen verran törkeä nippu. Kakkoseksi. Tämä oli sitten, tämä aiheutti erimielisyyksiä. Mä näkin, että kakkoseksi tulee Kouvolan pallolyöjät, sä olit sitä mieltä, että Joma. Oliko näin? Kyllä, mä jaan sun maalla nyt noista uskon, että Huoltari Mikko saa sillä Arsenalilla, kun laajensivat rosteria, heilläkin on niin kuin varaa pyörittää nyt pelaajia. Unohtui se Malikinenkin siinä ekassa jaksossa niin kuin mainita, niin on vaihtoehtona sinne etukentälle. Ja tosiaankin nyt saadaan se Henri Littmanen varmastikin siirrettyä sinne polttolinjaan. Miksi ei jopa jokeriksi, jos näyttää, että tarvitsee niin kuin jokerina olla. Ei kyllä pitäisi tarvita, kun Valsten Toivola on siellä. Mm. Mutta on niin laajuutta nyt siinä joukkueessa ja sillä lailla niin kuin tehokas joukkue. Omissa papereissa Joma on runkosarja kakkonen. Joo. Kovaahan se on nippu, mutta jotenkin mä näen nuo Kouvolan muutokset niin sopivina kanssa siihen sen niin kuin tekemisen parantumiseen. Mutta kyllä sen verran täytyy sanoa, että koen, että ymmärrän itse sen verran paljon vähemmän sitten kuitenkin tuosta loppujen lopuksi tuon lajin ytimestä, että mä en niin kuin hyväksyn tämän järjestyksen. Että Joma on kakkonen ja Kopla on kolmonen ja nelonen on Jymy, eikö näin? Kyllä, niin pitää vielä sen verran palata tuohon, että Kouvolalla on niin kuin täydet mahdollisuudet niin kuin olla se kakkonen myöskin, että jos nyt tästä niin kuin vaan pitäisi, niin semmoinen ensimmäinen tuntuma, että Joma on kakkonen. Kouvolalla toki mahdollisuus jopa niin kuin voitosta taistella, mutta ensimmäinen tuntuma on se, että Joma on siinä ennen Kopla. Jymy on sitten neljäntenä ja omissa papereissa niin kokonaisvaltaisesti sarjan paras ulkokenttä, kun mietitään sitä kokonaisuutta ja sarjan paras lyöjäjokeri, vaikka niin kuin Robson on, niin kuin tiedät, niin meikäläisen hyvä kaveri, mutta vaikka tätä kuinka ulkopuolisen perspektiivistä koittaa miettiä ja tuntee historian ja niin kuin Mikko Kosmanen sanoi tosi hyvin, että niin kuin lapsen niin kuin tahto ja ajatus aina ratkaista se, että jos on häviöllä 4-0, niin hän voi lyödä vaikka 5. Niin uskon, että tämä niin kuin riittää takaamaan helpostikin sen sijaan numero 4. Kyllä, ja Vimpeli mun mielestä selkeä vitonen siinä. Tai kenen paperissa selkeä, kenen ei, mutta mä näen, että se on 5. Joo, Vimpeli on 5, että kova sisäpeli. Heille on Rinta-Aho numerolla ja sitten on kova jokeri kaksikko ja Heikkala Olli on kova moottorijoukkue sisällä ja Kanalalla uusi sivu käännetty. Kyllä, kyllä. Kova on. Ja nyt kun tähän jos pitää niinku ruveta miettimään, niin tässä niinku ensimmäiset 5 niin periaatteessa ja on myöskin kaikilla minun mielestä täydet saamat niin kuin voittaa mestaruuskin. Kyllä. Joltain osin, että vaikka tässä nyt ollaan sijassa numero 5, mutta niin kuin kuvastaa minun mielestä hyvin sitä, että kuinka äärimmäisen tiukkaa ensi kausi tulee olemaan.
Kyllä, en niin kuin vielä ranteita niin auki, vaikka kävisi niin, että yksikään noista viidestä ei osu oikeassa järjestykseen sitten, kun elokuussa katsotaan, että missä mennään. Kyllä. Sen verran mielenkiintoinen kausi tuossa tulossa. No, mutta jos jatketaan sitä eteenpäin, niin sitten on taas aika mielenkiintoista. Mun mielestä se on etukäteen ajateltuna päivän selvää ja selkeää, että ne joukkueet ovat Tahko Kempele ja toi Kipa. Mutta että mikä se järjestys on sitten siinä sen jälkeen? Mulla on itsellä on hyvin kirkas mielikuva siitä, että Kempele on sitten siellä 6 ja että kova, että niin kuin materiaalisesti hyviä pelaajia, niin kuin hyvä joukkue ja nyt on sitten, jos koskaan, niin nyt on osaava valmennus ja pelinjohtotiimi siellä, joka saa varmasti irti tästä joukkueesta enemmän kuin aikaisemmin Kempele on saanut omasta rosterista. Kyllä, joka osa-alueella pieni steppi eteenpäin varmasti niin heidän tekemisessä helppo yhtyä siihen, että Kempele on ensi vuonna 6. Sitten Tahko vai Kipaa keskustelu, niin mä näen, että Kipa tulee pelaa repaalaisen runkosarjan siinä mielessä, että siellä on ailahteluja suuntaan ja toiseen, mutta se on kuitenkin, se on taas heilläkin niin paljon mennyt eteenpäin, että ne on 7. Näin mä sen näen. Kyllä, omakin veikkaus menee niin, että Kipa olisi 7 ja Tahko 8 sitten. Joo. Vaikka Imatraa viime vuonna ihmeitä tekikin, niin ja siellä on niinku aihioita, siellä on nimenomaan tosi hyviä aihioita, mutta en vaan usko, että nyt viime vuonna muutenkin näiden karanteenia ja kun pelasivat vähemmän otteluita, niin vähän takaportin kautta menivät ja sitten pelasivat hirmu hyvin Manseen vastaan, niin se vähän niinku, minun mielestä se vähän vääristi sitä lopputulemaa ja sitä lopputulosta, mutta uskon, että nyt käy niin, että Imatra ei sinne puoliväliin eri mene. Näin, minäkin sen näen aivan niin kuin ehdottomasti. Ei oikeastaan niin kuin kahta sanaa. Ei se salamakaan iske kahta kertaa samaan paikkaan. Näin sitä ainakin sanotaan, vaikka ihan hyvä nippu siinä onkin koossa. Mutta siinä on meillä nyt 8 kappaletta joukkueita, jotka ovat taistelleet runkosarjan lävitse ja todenneet, että perskele playereissa oltiin hyvä näin. Sitten tulee semmoinen hetki, että Ruutu-urheilu, Sanoma Media järjestää tämmöisen valitsemistilaisuuden, jossa pelinjohtajat toivottavasti hymyssä suin pääsevät tekemään valintoja ja ensimmäisenä sieltä sitten professori Lehtimäki on Teamsin välityksellä lähetyksessä, niin mitä Lehtimäki sanoo? Lärvinen kysyy, että mitä kokki tekee? Mutta meikä kysyy, että mitä Lehtimäki sanoo? Kyllä Manse PP, olipa Tahko 7 tai 8, toki aina pitää sitten muistaa se, että kesällä voi olla eri tilanne joukkoista, joku voi olla loukkaantunut ja näin poispäin. Mutta näillä tiedoilla, mitä meillä tällä hetkellä on, arvioisin, että Manse PP valitsee Kiteen pallon. No näin. Tässä meidän unelmasimulaatiossa loukkaantuminen on pelkkä niin kuin termi, sitä ei voi tapahtua. Niin jos minunkin pitäisi valita siinä kohtaa, että ketä vastaan mä lähtisin pelaamaan playoffeja, niin mä lähtisin kerran kerrasta noista pelaamaan Kipaa vastaan ehkä. Tai Tahkoa. Mutta ottaisin Kipaa kanssa. Helppo niin kuin, ehkä niin kuin perustella siihen, että lähdetään playoffeihin ja vaan voitot ratkaisee. Siellä on nuori Kipaa. Varmaan vähän ailahtelee. Tahkossa on sitten näitä orientoituneita playoff-pelaajia, että niin kuin Juha Niemi, Juha Korhonen, Jere Wikström. Niin. Jopa tietyllä tavalla. No Miikka Matikka, kokenut kaveri, on voittanut mestaruudenkin aikana. Niin. Kyllä. Veikkaan, että kun mennään ensi syksyyn, niin Kalle Tapio Husko on taas aika iso askeleen verran niin kuin enemmän huippupelaaja ja niin edelleen. Kyllä. Manse Kipa on siis nyt yksi puoliväli eräpari. Sitten käy semmoinen temppu, että tuonne Mikko Huotarin vanha pedagogi, hänen olohuoneessa on tämä sama Teams-lähetys käynnissä, niin mitä Mikko sanoo? Niin. Kyllä ne sitten sen Tahko ottaa.
Niin, kyllä se tahkossakin on muutamia semmoisia kysymysmerkkejä, haasteita varmasti, että helppo yhtyä. Tahko Joma. Enkä haluaisi lähteä niin kuin heti ekalla kierroksella niin kuin raivoamman Kempeleen kanssa. Niin. Kyllä, että kyllä. Kuitenkin on, mikä on sitten taas minun paperissa selkeästi kovempi pudotuspelijoukkue. Juuri näin, juuri näin. Eli tuota, Joma Tahko. No sitten ei varmaan ihan hirveätä tuota debattia. Ei tässä nyt ei niin kuin toistemme rinnuksissa tulla olemaan kiinni siitä, että mitä Haimi valitsee. Mä veikkaan, että se Haimi nyt ottaa sitten kyllä mieluummin sen Kempeleen kuin Vimpeliin. Kyllä. No ottaa. Oikein hirvittävähän se on matka, mutta viime kesänä taisi. Mun mielestä se oli Keki, Kopla, puolivälierä pari, niin sitä jopa ihmeteltiin, että se Keki oli niin lammas sille Kouvolalle, mutta sittenhän me nähtiinkin, että se Kouvola aika loppuun asti jaksoi niin kuin jyystäkin. Että, joo. Mutta ottaa kyllä Kempele sitten. No niin. Ja viimeinen pari tietenkin. Juuso Hyvönenhän se tässä nyt vetää, siis kyllä ne meikäläisen ranteet auki tätä sanaa, kun käytän El Clasico. Joo, en tiedä, kukahan se on keksinyt, mutta siis niin. No niin. Jos joku on pesikössä El Clasico, niin varmaan se on. Sotkamo Vimpeli. Kyllä, Jemö ja Vimpeli ratkoo sitten välierä paikan kesken. Näin. No lähdetäänkö, vielä todetaan, eli välieräparit, eikö siis puolivälieräparit vuonna 2022. Tein vähän niin kuin sijoituspalveluita myydessä, että tämähän ei ole sijoitusvihje. En laittaisi kaikkia rahojani veikkauksen peleissä tämän näiden parien eteen, mutta näin se meidän näkemyksen mukaan menee, eli Manse PP, Kiteen Pallo, Joensuun Maila, Hyvinkään Tahko. Sitten tulee olemaan Kouvolan Pallolyöjät, Kempeleen Kiri ja Sotkamon Jymy Vimpelin Veto. Kyllä. Ja, saa ottaa talteen, jos et. Just näin. Saa käyttää, mutta ei varsinaisesti niinku suositella. Suositellaan, totta kai. Miksi ei menisi noin? Mitä mä höpötän täällä? Onpa epäitse varmaan tekemistä. ei sovi mulle yhtään tämmöinen. Hyi Juho. Sittenpä lähdetään niinku perataan nuo niinku tavallaan otteluparit, ei mitään niinku ottelulta lähdetä perkaamaan, mutta lähdetään perkaamaan vähän sitä, että miltä se pelaaminen tulee näyttämään, mihin se tulee ratkeamaan, mitä vahvuuksia sieltä nousee, mitä heikkouksia sieltä nousee ja miksi se ottelupari tulee päättymään juuri niin otteluvoitoin, kun se tulee päättymään. Ja otetaanko helpoimmasta, lähdetäänkö? Koska kyllä mä veikkaan, että se Mansi pölläyttää Kipaan 3-0. En ihmettelisi, vaikka se olisi 3-1, jos Kipan nuori porukka sieltä yhden kairaisi. Mutta niin kun, mitä sä itse näet, jos lähdetään heti tuosta otteluvoitoista, Mansi Kipa? No joo, viime vuonna sattui semmoinen työtapaturma sitten Imatran kanssa. Meinas menettiin Jukille ja 2 pekkaa peliä dunkkuun. Mutta kyllä mä uskon, että ne on nyt sen verran jo siitä viisastunut ja kasvanut ja siinä ei ole kahta sanaa. Kyllä, kyllä. Ja ei pieninkään ihme olisi, että Kite ottaa se ekan kotipelissä siellä Hurmiossa, mutta veikkaan silti, että Manse niin kuin tuon viime vuoden kokemuksen jälkeen melko hyvin säilynyt joukko, että se niin kuin ratkaisijat siellä samoina, aika rutiinilla menee vielä tämä ottelusarja. Kyllä. Miten veikkaat, niin kun, mitkä on ne yksittäiset pelilliset asiat, missä Manse on eniten edellä Kiteen Palloa tuossa kohtaa kautta tässä pudotuspelisarjassa? No, kyllä se vaan niin on, että tuommoinen kokenut joukkue ja mikä on jo paperilla niin kuin kova, niin se ulkopeli on jo siinä muotissa vaiheessa, siinä vaiheessa kautta, että sitä on niin kuin hankala lähteä horjuttamaan ja niin kuin Kiteen tasoisella sisäpeliarsenaalilla muutenkaan. Ja se on ihan puhtaasti tullut olemaan semmoinen meidän tai sinun lanseeraama rutiinipölläytys. Juuri, just näin. Se tulee olemaan juuri tätä. Jos sieltä se yksi työtapaturma
vieraissa mahdollisesti tulee, niin sitten tulee. Mm. Mutta en niin kuin usko, että siinä tullaan näkemään mitään silleen niin kuin varsinaista oikeata, niin kuin, oikeata vääntämistä siitä, että kummalle tämä pudotuspelisarja lopulta kääntyy. Totta kai me toivottaa, että semmoinen tapahtuisi niin kuin viime vuonna, että hirveyttä draamaa heti Imatra-sarjasta lähtien. Ei vaan pysty vaan nyt näkemään semmoista, että tapahtuisi. Ja siis mun utopiassa, mun suuressa utopiassahan Kipa pelaa ensi vuonna finaaleissa, mutta... No fantasiassa. Niin, että laitetaanko sitten rahoja sille, niin ei laiteta. Tai sanotaanko sitä nyt niin ihan tähän omaksi näkemyksessä, niin ei laiteta. Mites tämmöinen pelaaja, otetaan sieltä yksittäin jotain nostoja, Tuomas Jussila. Niin tuota, miten sä ylipäätään näet Jussilan pelaajana? Tulee olemaan kovaa taas tuossa kohtaa kautta aivan. Ei tee paljon virheitä ja hurja hyvää. Miten sä koet Jussilan pelaajana? Pelaa runkosarja oma perustasolla ja sitten kun ne pelit ja panokset kovenee, niin nousee taas sitten sille tasolle, missä muut ei sillä hetkellä siellä samalla kentällä ole. Viime vuonna tosiaan, niin, en tiedä, olisiko kukaan muu siinä joukkueessa lyönyt sitä vapauttavaa tasoitusjuoksua Kotarissa Imatraa vastaan muut kuin Jussilla. Kyllä, kyllä. Kun siinä oli, meinasi katketa se, tai mennä se naula-arkkuun, mutta no, kyllä tullaan niin kannattelemaan omalla panoksella niin sisällä kuin ulkonakin sitä. Kyllä. Näetkö, onko se tarpeellista vai näenkö mä vaan vääriä silmälasien kautta tai sitä, kun en ehkä ihan samalla tavalla analysoi sitä, mitä näen, kun katson pesistä. Kun sehän näyttää siltä, että se välillä ylipelaa. Se tekee sitä vähemmän playoffeissa. Se rauhoittuu vähän sinne. Mutta tarvitsisiko sen niin paljon välillä aina lukea ja tulee välillä se on jossain väärässä paikassa. Tai se antaa mahdollisuuksia niin kuin hassuttaa itseään kuitenkin siinä pelaamisessa. No joo, ihan totta puhut, että hänellä sattuu semmoisia hetkiä aina pelissä, kun on omasta mielestä ihan varma, että nyt lyö vaikka tappikumura ja hänellä on semmoinen tunne, että hänen on pakko käydä se hakemassa koppari edestä. Mutta ja sitten onkin myöhässä, kun lyönkin pallosauma tai pussiin. Mutta välillä niitä sattuu, mutta sitten kun hän on siinä oikeassa siinä omassa peliluvussa, niin aika näyttävä ja ylivertainen pelaaja onkin. Ehdottomasti. Ja mun mielestä sitten helppo nostaa luukkarin pelaaminen. Tulee menemään 100-0 Tampereelle. Eli mitä erikoista tapahtuu. Ja just kotiuttaminen, yksinkertaisesti juoksujen lyöminen, niin vähän niin joka osa-alueella tulee olemaan se aika paljon eilen. Kyllä. Mutta onko 3-0 molempien näkemys vai 3-1? Mulla on siis 3-0. On 3-0 menee, ehdottomasti. No niin. Ja Manse meni huppista keikkaa, että välieriin, että heilutti. Sittenhän meillä on toinenkin, tai kolme muutakin paria täällä, ja yksi niistä pareista on semmoinen kuin Joensuun Maila vastaan Hyvinkää Tahko. Kyllä tämäkin sarja menee niin, että jopa selkeämmin voisi sanoa, että jos Mansella on joku kysymysmerkki siinä aina, että niillä joku työtapaturma tuossa puoliväli erisessä, niin minusta tuntuu, että Jomala ei sitä käy Tahkoa vasta, että tämä on hyvin selkeä 3-0 pari, vaikka onkin odotusarvollisesti ehkä tiukempia pelejä kuin Mansen ja Kipan välillä, mutta kerran kerrasta kääntyy Joensuulle nämä ottelut. Ihan samaa mieltä, että niin kuin äsken jankuttiin tai monta kertaa sanoin, niin ei tippaakaan yllättä, että se Kiteen nuori kossilauma sieltä käy sen yhden voiton Manselta vähän tökkäämässä mestarisuosikkia, mutta enemmän mä yllättäisin siitä tosiaan, että Tahko pöllättää Joman kertaakaan noissa. Kyllä siinä on Jomani, ne ovat saaneet se pelisysteemissä varmasti jo valmiiksi siihen mennessä kanssa, niin kuin kaikki muutkin kärkijoukkuet. Ja heillä on ollut mahdollisuus kesällä enemmän pyörittää ja ovat tuoreempana ja tuolla lailla, niin
niin tota, ei sitä tarvitse enempää niin spekuloida. Just näin. Onko tahkossa mitään, missä he olisivat niin tavallaan yksittäisessä elementissä Joman tasolla? Kotiottaja jokerit. Joo, siinä on kyllä, niin kuin, voi olla jopa niin kuin, riippuen ensi kaudesta, miten se menee, mutta mahdollisuus olla jopa niin kuin edellä. Kyllä, se on se elementti. Kotiottaja jokerit. Petteri Alasta kyllä pitää sanoa, että siinä on muuta tulevaisuuden kova jätkeen lautasella, jos vaan pysyy ehyenä. Viime vuonna taisi olla itse asiassa katsomassa paikan päällä sitä peliä, kun se polvi hajosi. Ei muuten huomannut sitä tilannetta yhteen. Varmaan adrenaliinipiikissä pelasi sen loppuun. Mutta joo, joo, mukava olisi nähdä, miten suoriuttuu sitten ensi kesänä. Tässä sarjassa niin kuin, tämä sarja tulee tapahtumaan. Ihan varmasti huippu tulevaisuuden lukkari, mutta jotenkin näen silti. Mun paperissa tulee menee niin, että tässä kohtaa kautta Kosonen on se, joka syöttää. Ja kyllä, mietipä kuule Topi kanssa, mitä mä sanoin Mäkelästä. Keski-iän kiimassa vanahoilla päivillä taas pelataan sitä mestaruudesta, playoffit alkaa. Ihan erilainen fiilis kuin viime vuosina mennä sinne playoffeihin, niin vitsi se tulee ole kovaa. On. Siis ei ole kahta puhetta, eikö Kosonen niin kuin sitä kamppailua veisi. Kyllä. Ja vaikka siinä olisi väliä, niin veikkaan vie silti. Mutta joka tapauksessa lukkaripeli sataa. Ja sarja sataa nolla. Onko siitä se enempää? Eipä sitä tarvitse se enempää spekuloida. Joo. Sitten Kempele. Tai ei näin päin, vaan näin päin. Kopla Kempele. Sitten ensi vuonna. Miten lammas se? Kempele on tuossa. Ei se missään nimessä tuosta jatkoa mene mun papereissa, mutta otapa kiinni siitä, että millainen sarja me tullaan sinne näkemään. Onko lammas vai onko lammas alkuunkaan? Ei ole. Kyllä nyt mennään jo siihen pisteeseen, että niinku, ei mene 3-0 se sarja. On niin semmoisia täsmäparannuksia siihen Kempeleen joukkueeseen. Toki Kouvolalle myös, mutta mulla on käsi semmoinen tuntuma, että se sarja voi mennä jopa 3-2, vai siis Kouvola voittaa se. Mutta onko se 3-1 vai 3-2, niin se on ihan mielenkiintoista nähdä se. Nyt siellä on tosiaan se pelinjohto ja valmennus Kekille sitä luokkaa, että varmasti osattaa valmistautua siihen sarjaan sillä tavalla, että tulee ainakin se mahdollisuus, se hetki siinä pelissä, että on mahdollista kääntää se Kekille. Niin, se siinä sarjassa periaatteessa molemmilla on mahdollisuus voittaa sen, mutta uskon, että Kouvola voittaa sen 3-1. Joo, ihan sama lähtisi tältä 3-1. Ja tässä taas sitten puolestaan jopa ihmettelisin, jos sieltä ei yhtä peliä Kempele kairaisi, yhtä tai sitä kahta. Peliä. Kyllä. Peliä siitä. Siellä. No mitä sanotaan siihen Kempeleen tavallaan niihin iskun paikkoihin, niin missä ne sun mielestä on? Millainen pystyy niissä yksittäisissä peleissä olemaan parempia kuin Kouvola? No, jos äkkiseltään, niin jos ruvetaan miettimään, niin en löysi palloa. En jättäisi pieniä Janne Kivipellolle, enkä löysi pieniä Valtteri Luomalle. Ja löysin pallon semmoisen paikkaan, että saadaan mahdollisimman paljon tilannetta. Ja sitten vaan siihen takatilanteessa, niin siinä pitää sitten Antti Korhosen ja Matti Korhosen niin ruveta löytämään se juoksun lyönnin paikka. Että jos saavat vaan tarpeeksi tilannetta, että se sisäpeli saadaan auki sinne Kekille, tilannemäärä isoksi siinä sarjassa, niin kyllä niin kuin, sitten mahdollista saada niitä juoksuja, mutta se sisäpeli, kun saadaan Kekiltä auki, niin ennen kaikkea vaihtotilanteessa, niin siinäpä ne on varmaan heidän mahdollisuudet. Joo, ja jotenkin tuommoinen sarja, jos yksittäisiä pelaajia pitäisi nostaa sieltä, niin jotenkin voisin nimenomaan kuvitella, että kun Antti Korhonen tulee pelaamaan
tosi kovalla tasolla tuommoiset, sit kun nyt oikeasti päästään niinku kamppailemaan siitä, että niinku, jos aivan kaikki menee nappiin, niin ei se nyt mikään maailmanloppu, että keki tuommoisen kaataa, tuskin kaataa, mutta niinku tavallaan, että on taas varmasti mökeillä niinku intohimoa tuommoisessa peleissä. Tulee olla ihan helvetin kovaa. Kyllä. Sitten siellä on linjassa nuoria poikia kekillä, mitkä on saanut kasvaa, millä on hyvä kyllä pelata hyvin sitä palloa. Mutta sitten siellähän löytyy, jos oikein tervettä, niin meni oikeastaan aika kovia linjamiehiä, että keskipetäjä on nostanut joka vuosi tasossa, on kehittynyt koko ajan. Sitten siellä Sami Haapakoski ja Topi Korhonen, jotka on aika helkkari hyvä käsitys siitä, että miten siellä pitää pelata. Ja sitten kuka se onkaan se yksi kaveri sitten, että se kärki eteni ja vähän askarruttaisin, että kuka, onko se Korvola vai kuka se on, mutta kukahan se kuten on? Ei kai se ole Korvola ollut, tai jotenkin itse en ole, niin en ole päässyt Korvola-haippiin vielä ainakaan itse. Niin, en tiedä, onko pelaako Jani Lassila ollenkaan, voiko se olla keulossa. Ei sitä voi laittaa minnekään muullekaan ulkopeliin paikalle. Sen nimessä? Tommi Koivisto, voiko pelata keulossa? No, tai voi, ei. Mutta pelaako hän, kuka se sitten ikinä onkaan, niin mielenkiintoista. No, siinä on kyllä yksi semmoinen kysymysmerkin paikka. No sitten taas jos mennään Kouvolaan tavallaan, että millä se kääntyy, niin varmaan se rutiini on varmaan se sana sitten. On, ja pidän sitten vielä nyt entistä valmiimpana sitä Kouvolan nuorta kaartia, tai jotka on niin kuin viime vuodet tuossa vähän niin kuin kasvanut, ja nyt sitten täysimä vahvistuksia tuli, ja noin, niin siinäpä ne erot syntyy. Siinä niin kuin on hyvä ero, kun jos haluan tähän niin kärki eteen ja rooliin, niin on se kyllä perkele. Sori, kun tuli kirjoisena, mutta tärkeä rooli niin omaan joukkojen kannalta. Viime vuonna meillä esimerkiksi peli sakkautui kokonaan, kun ei päästy sitten lopussa kentälle. Ja sitten kun mietitään Kouvola ja Kempele eroja, niin mä en tausta, joka tunnettaa niin aika kovana kärki eteenijänä ja kentälle meni ja sitten jos sinä se ei niinku kekillä onnistu se kentälle meno, niin mitä sinä sitten teet sille keskipetäjälle tai Antti Korosella, jos sillä on nolla tilanne koko ajan kentällä. Niin kyllä. Nimenomaan niin vessapaperirullan tavoin se purkaantui koko pakka siitä ihan sen ongelman myötä mahdollisesti. Taas itse asiassa ei Sebastian Lahti, ei se ulos mahu nyt kempeleissä, mutta se voisi jollain ajatuksen tasolla pelata eteeniä jokerina ja mennä sitä. En tiedä, jännä nähdä, mutta siinäpä tuossa heti suurin kysymysmerkki nyt ainakin itselle heti heräsi tuon kärki etenemisen suhteen. Mä en taas sun mielestä sarjan paras kärki, tai kuka on sinun mielestäsi sarjan paras kärki eteeniä? Jaa, on kyllä se ehkä sen. Kyllä se varmaan on, mä en taas. Timo Torppa on kyllä aika kovaa myös niin kuin menemmän kentälle. Mutta mä en taas on kyllä niin tasainen kaveri, että eikä niin kuin hyydy siellä pesää välillä oikeastaan. Niin kyllä. Niin jotenkin, tai vaikea olisi vastata muuten kuin mä en taas. Niin. No miten se tulee, miltä se tulee näyttää se Kouvolan keula siinä? Onko se mä en taas vartamaa? Mutta nimenomaan taas, miten ne kopparit sitten pyöritetään? Siellä on Hämäläinen, Nikkanen, onko Nikkanen jokin? Miten sinä epäilisit, että tuossa kohtaa vuotta Kouvolan kärki näyttää? Jos jotain pitäisi heittää. No voi olla Mäentausta, Vartanmaa, Ruuska, Nikkanen, Kivipelto, en tiedä. Sitä on hirmu vaikea nähdä kyllä. Vaikka tässä meidän simulaatiopelissähän se ei ole mahdollista, niin sehän on kuitenkin, on otettava, että se on mahdollista kesällä, että siellä on vaikka joku loukkaantuminen tai tämmöinen. joo. Ja sitä sieltä helpottaa tuota ongelmaa. Mutta Kempele kovasti paino päälle, mutta nyt ei tänä vuonna vielä mennyt jatkoon, vaan hävisi 3-1 tämän sarjan, eikö näin? Juu. Näin on näreet. Sitten, ollaanko yhtä mieltä siitä, että kyllähän se sarja 3-2 joka tapauksessa päättyy, tämä viimeinen Jimmy Vimpeli. No,
kyllä pitää ehkä jossakin ottelusarjassa 5 peliä tulee, niin tässä sarjassa. Niin. Jumitus menee jatkoon ja kaatuu samoja asioihin, mistä käytiin läpi Vimpelin puolella. Kinnunen on muuten vähän saanut kuraa nyt näissä, mutta semmoista se on välillä. Ja me veikkaatte Jymy mennään sitten 3-2 jatkoon. Olen samaa mieltä. Vaikka onkin, nyt yritän mahdollisimman ulkopuolisesta perspektiivistä kautta. Niin, itselläkin vähän samoja haasteita tässä tällä hetkellä, mutta näin sen niin kuin näkisin. No miten sitten, mitkä ne loppujen lopuksi ne erot on tuossa sarjassa? Mielenkiintoinen taistelupari siinä mielessä, että Aapo Komulainen, hänelläkin on vielä hemmetisti näytettävää, nuori kuin mikä. Just viime viikolla täytti 15. Mutta kuitenkin, niin kuin, että on pelkästään näytettävää tavallaan Apolla. Nyt viime vuonna ne oppi pelaa sitä vastaan ja oli katsonut videoita enemmän ja taas niin kuin uusi haaste käännettävänä. Kinnunen tulee sieltä pohjajoukkueesta tonne. Miten niin kuin analysoisit tuota lukkaritaistoa? Kyllä, samaa mieltä, tai nyt on Apolla niin kuin näytön paikka, että hän on sarjan huippulukkari. Tai siis onhan, kyllähän kaikki tietää, että on jo, mutta niin kuin vielä mennä sinne niin, kuin, niin sanotusti eliittiin sinne ihan kärkeen, että kehittyä lautasen hallinta hyvä, tietää hirmu määrä harjoittelevuudessa niin kuin syöttämistä ja lautasen käyttöä siinä hyvä. Viime vuonna aika paljon tuomarit otti häneltä, mikä on niin kuin vahvin ase ollut, niin kuin matalan kautta pelaaminen, niin tosi paljon siihen niin kuin tuomarit iski kiinni. Ja en tiedä, kärsikö sitten muu, että ei sitten ollut enää muuta siinä vaiheessa, millä niin kuin pelata, mutta nyt on paikka ja uskon, että ottaa myöskin stepin, kun on kova harjoittelija ja potentiaalia on ja on myöskin fiksu, niin on voittaa lukkarikamppailun. Kyllä. Sitten se Jymyyn, että niin kuin se kokonaisvaltainen ulkokenttä, niin kyllä saa sen minusta sen Vimpelin sisäpeli, arsenaali ja potentiaali tarpeeksi hyvin kiinni, että sitten ne yksittäiset juoksut tiukoissa peleissä niin riittää, että Jymyltä niin kuin roopea ja toinen lyö jokeri ja sitten lyö. Niin, vihaan kliseitä, vihaan jargonia, vähän sitä on tässäkin jouduttu käyttämään, mutta minä sanon sitä niin kuin vanha kunnon jargonia, että jos Vimpeli ei kykene lyömään merkittäviä määriä läpäreitä, mitä on toki aina mahdollista, ainahan kentästä voi lyödä huippujoneen läpi, niin silloin ne ei tule tuota voittamaan tuota sarjaa. Et nimenomaan jos Jymy pääsee tukeutumaan siihen huippupelaamiseen takatilanteessa, että palloja, niin kuin ei tipu räpylästä sun muuhun, niin kyllä se riittää. Kyllä. Ja jotenkin on vaan hirmu vahva tuntuma siitä ulkopelistä just sen takia, että sieltä ei niin kuin ilmaisia läpilyöntejä tule kyllä ensi vuonna. Niin. Mutta aikana uskon, että näin kuitenkin käytsi. 3-2 sarja hoitaa. Tässä on mielenkiintoinen, niin kuin, mielenkiintoinen juttu taustalla sinänsä, että kun on totuttu siihen sotkamolaiseen ulkopeliin, kiveen kovaan ulkopeliin, mikä ei vuoda, mikä on vähän nyt kokenut kolauksia viimeinen pari vuotta, sieltä on niitä juoksuja tullut vielä väliin eri aika kovissa peleissä, niin noista muutoksista niin kuin, kyllähän se näkee, että sinne on nyt niin kuin, löytyy pökkö ja pesä, että tavallaan se sotkamolainen kulmakivi siellä taas olisi. Eikö näkin tavallaan tämän syksyn käänteistä? No joo, viime vuonna kyllä paistoi läpi muutamia helppoja läpilyöntejä ja sattuja. Sitten se oli se niin kuin takatilanteessa niin kakkossauma, vähän niin kuin kakkossauma vuoti siinä ja siinä tapahtui ylipellaamista ja varovaista pellaamista ja kaiken näköistä, niin oli heikohko ulkopeli
verrattuna nyt, mitä se ensi kaudella pystyy olla. Joo, näin on. Näin on, ja se oli kyllä nostettakoon nyt viime kaudelta eräs myös semmoinen ikävähkö hetki siellä Joensuussa. 4.5 3-0 johosta neljännen lopettavalle. 3-0 johosta neljännen lopettavalle. Ekan jakson voitto alla. Ei mitään muuta kuin ting, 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 4 juoksua tauluun. Ja... No lähdettäisiin vielä ratkomaan tuonne juhlaan. Taisi olla muuten... Katsotko telkkarista? Telkkarista taisin katsoa. Epätaisi ollakin sitten se 5. puoliväli erä, niin kauan viimeinen voitto. Niin oli, kyllä. Näin. Mutta näin. Se oli silloin. Se oli silloin ja se oli silloin semmoista. No mitä otetaanko tuohon viime pelistä, onko sitten jotain sanottavaa? Siellä on ne, no lähtee käyttöön. Siinä viime pelillä on niinku mahdollisuus voittaa se sarja, jos saavat sen ulkopelin se, niinku, toimimaan yli odotusten jopa. No. Sisäpeli heillä riittää vaikka mihin. Kyllä. Ja niin kun jotenkin näkisin, että tuossa sarjassahan käy niin, että sieltä esimerkiksi Vimpeli ottaa jonkun ihan rökäle voita. Saakeli, kun se lähtee ja se mylly vaan niin laulamaan, niin, niin sieltä tulee joku 9-2 jakso. Mm. En niin kun ihmettelisi yhtään, vaikka se Jymyn ulkopeli miten kova olisi, mutta sieltä lyö Vainionpää jaksoonsa kerran kolmosjatkelta ottamattoman läpi ja kanalla vetää 1+1 kakkosluvusta ykköstilanteessa, niin siinä päästään sitten tämmöinen. Tästä nyt sitten tuli. Niin näissä sarjoissahan sitten kannattaa painottaa, kun tietää jo etukäteen, että Mäkelä ja Vainionpää kyllä lyö tarpeeksi juoksua, kun kanalla tekee varmasti niin kuin tarpeeksi tilannetta, niin niin kannattaako sitten keskittyä se, että miten saadaan niiden lyöntimääriä tai niin kuin lyötyjen määrää pienemmiksi, no toki kannattaa, mutta sitten, että ruvetaanko pureutumaan heti nollatilanteeseen kiinni, että ei saada sinne kentälle niitä eteenijöitä, että ne pääsisi koko ajan jatkuvalla syötöllä lyömään siihen takatilanteessa nämä kovat eteenijät. Niin. Että nyt on vähän tämmöistä spekulointia ja jargonia, että mitä kannattaa niin kuin tehdä, mutta... Niin. Mut näin se vaan on, että kunhan, jos sulla on mahdollisimman vähän eteenijöitä kentällä, niin hankala sen taustasta niitä juoksuja. Kyllä, kyllä. Juurikin näin. No sitten, meillä on nyt selvillä, että ketkä meillä on mennyt välieriin taistelemaan kannun nostamisesta ne joukkueet. On Manse PP, Joensuun mailla, Kouvolan pallo ja Sotkamon Jymy. Se tulee sitten joskus aikanaan tämä meidän välieräjaksomme, missä vetästään välierät mahdollisesti finaalitkin sitten samaa hyrskyn myrskyyn lävitten, mutta otetaan sitten tämmöinen, kun meillä on noin 4 joukkuetta sitten jatkossa, niin miten ne eroaa toisistaan profiililtaan? Mä tarkoitan niin kuin sitä, että onko siellä jotain joukkuetta, mikä pelaa pitkällä kärjellä, onko siellä jotain joukkuetta, mikä vie ulkopeli jollekin oudolle tasolle, niin kuin jomaa aikoina alkaa tehdä niitä ihmekuviomuutoksia ja sun muita tavalla. Onko siellä 4 tasapaksua 2 kärjen joukkuetta vai onko siellä joku joukkue, mikä niin nousee sulle jotenkin mielenkiintoisena esiin, mikä poikkeaa massasta? No Mansehän ottaa sen ulkopeliviohkan takaisin käyttöön. Koska se Lehtimäki meni sinne. Juuri näin. Miten se sitten toimii heillä? Varmaan, tai miksi ei toimisi? Joo. Valmius on niin kova, niin kun no, varmasti talvella tekevät paljon duunia sen eteen, niin mietipä on niin kova valmius ottava käyttöön se jossain vaiheessa, että varmasti toimii. Joo, kyllä. Sitten jännä nähdä, ottaako Mikko Huotari Joensuussa totuttu tähän pelitappaan, että pyöritellään sitä ulkokenttä, niin jännä nähdä. Lähteekö Mikko Huotari tähän hommaan? Mitä veikkaat? Sä oot kuitenkin, en tunne yhtään miestä, mutta jotenkin semmoinen fiilis semmoisesta perinteisiin peruskallioihin luottavasta rauhallisesta johtajasta. No musta tuntuu, että ne puntaroi sen asian siellä niin, että onko järkeä lähteä siihen ja se on kuitenkin jotenkin ollut siellä Joensuussa aina, niin kuin viimekin kesänä, niin ne rupesi sitten peniaikana vielä enemmän sitä tekemään, että
olisiko se semmoinen paikka, että he kokevat sen hyödylliseksi heille. Sielläkin on niin paljon. On kyllä vaikea kysymys. Mä sanoin, että ne ottaa sen käyttöön. Niin, mä veikkaan, että ne käy koko joukkojen kesken aika tarkkaan läpi. Niin. Mikä se ajatus on siinä? Kyllä ne ehkä se ottaa. Sitten, jos Jani olisi ulkopelinjohtaja, niin Jymy ei käyttäisi, mutta ei, nyt niin. En tiedä nyt sitten, kun Jussi Haapukoski hoitaa sen homman. Että no, että me veikkaan, että Jymy ei siihen käytä, ei sitä käytä, mutta kannattaisiko? Jos muut vastustajat kykenevät käyttämään. Tämä on semmoinen asia, että tuota, sitä kannattaa käyttää, jos se on sulle 100-prosenttisesti hallussa ja hyppysissä, mutta jos se valkkaa yhdestä kohdasta, niin se on ihan typerää. Tämä kun vastustaja huomaa, kyllä sitä videoa ei tarvitse kauan kahtoa, että jos se krakaa jostakin kohdasta, niin saa juoksua aika helposti. Niin. Niin, tuota, mä uskon, että Jymy ei sitä ota. Kouvola on aika minimaalista ollut. Niillä on ollut siviuhka, mutta ne ei ole harrastanut sitä kuujen vaihtoa. Ei ne kyllä vaihtele ensi kevään. Niin. Jymy tulee pelaamaan varmaan hyvin perinteisesti siihen kovaan ulkopeliin. Nyt kun siihen ainakin paperilla voi nojata varmasti tosi kovasti, niin kovaa ulkopeliä, missä jokainen sisävuoro viedään pitkälle ja tavallaan luotetaan siihen pyörään, mitä tarvitsee uudestaan. Niin. Petri Pennonen muistaakseni sanoi tuossa Polttolinja-podcastissa kesällä, että sen tuota, kuvion vaihtelu tarkoituksena on saada niin kuin vastustaja hämilleen tai sekaisin. Niin jos sä koet, että niin kuin se ei vastustaja siitä liian paljon tai tarpeeksi hätkähdä, niin mitä järkeä sitten sitä niin kuin käyttää. Plus se, että itse olen pelinjohtajana miettinyt, että jos mulla on tarpeeksi hyviä ominaisuuspelaajia vaikka polttolinjassa, jotka omilla pelilukutaidoilla ja fyysisillä vahvuuksilla niin kuin pelaa sitä ulkopeliä joka tapauksessa, se elää se linja, niin miksi minä lähtisin niiden puolesta valmiiksi niin kuin sijoittelemaan niitä pelaajia ja pelaamaan sitä tilannetta itse valmiiksi niiden pelaajien puolesta. Kun loppujen lopuksi tämä on niin kuin pelaajien peli ja niin kuin pelinjohtajan pitäisi antaa vain suuntaviivoja sille ja niin kuin apua sille hommalle. Niin tuota, en Joma ja Manse tulee käyttämään sitä viuhkaa, on minun veikkaus. Mites sitten, mä heittelen täältä nyt semmoisia, mikä saattaa jollain tavalla tehdä eroja joukkueisiin. Mikä joukkue tulee lähtökohtaisesti eniten luottamaan niin kuin nopeuteen? Mikä noista joukkueista on kaikkein etenemisvoimaisin joukkue? Onko se Manse? Ei. Kopla on vähän nostanut profiilia siinä saralla. On. No kyllä myöskin Jymyssäni Kalle Kuosvonen, Joni Rytkynen, Niko Korhonen, Juho Keinen. Siinä on jo aika nopeita kavereita. No. Kavereita alkkuun. Ja tuota, en tiedä. On kyllä, ei ehkä niin kuin, en lähtisi ehkä etenemisen osalta hirmu isoja olettamuksia, niin kuin eroja tekemään, että joku olisi selkeästi eilä. Kyllä. No entäs sitten kotiuttaminen noilla neljällä? Siellä on Roope, joskus lyönyt pinnoja playereissa, Jymyllä. Mikä niin kuin, tavallaan, jos takatilannen määrä on tässä leikkisimulaatiossa? No, viime pelillä on kovin. Mutta viime peli ei ole enää tässä kohtaa mukana. No niin, anteeksi, puhutaan jo veli. Eli jos mietitään Koplamaan se Sotkamo Kopla, niin Kopla oli sanottu, Joma, niin tuota, mikä joukkue tulee samasta takatilanne määrästä lyömään isomman juoksumäärän? Paha. Sanotte Joma. Niin, sama sanon nimittäin itse. Joma ottaa sen. Mutta tuota. Olisiko siinä puolivälierä spekulointeja pikkusen noita joukkueita vielä tuossa niin eroteltuna, joitain eroja löytyy, pelutuksellisia kuin yksilöiden eroja. Tuleeko vielä jotain nostoja
tästä kohdasta mielessä? Ei ole muuta. Ja nyt mielenkiintoisia asia pelinjohtopuolelta, niin kaikki ei ole... täysin. Joo, totta kai siihen pitää ottaa vähänkin. Kaikkien joukkueiden muiden joukkueiden niin pelinjohtajilta löytyy niin kuin kyky tai ovat näyttäneet, että pärjäävät kovassa paikassa. Mikko Huotari, haluan nähdä mihinkä, miten tilanteessa reagoiminen, niin mille tasolle riittää, riittääkö päätyy asti. Kyllä. Jani on nostanut kannua, Lehtimäki on nostanut kannua. Mitä mieltä olet Haimin? Niin kun, Haimihan kehutaan paljon ja jotenkin se sen olemus. Onko se sun mielestä niin, kun, niin semmoinen rauhallinen, mitä siitä sanotaan? Mun mielestä hän jotenkin niin kun viestii semmoista, että sillä on hyvä ote siitä hommasta. He tietää, mitä he tekevät. Mitä mieltä olet siitä? No, ulkoinen olemus on semmoinen, että varmasti on niin kun homma hyppysissä. Että niin semmoinen olettamus on, että hän, että kaikki tietää, kuka niin johtaa tätä hommaa. Ja kyllähän semmoinen on minun mielestä vaan, tai minun vankka mielipide, että Kouvola ei olisi pitänyt olla viime eikä sitä edeltävänä vuonna finaaleissa, mutta niin ne vaan oli kumpanakin vuonna voiton päässä mestaruudesta. Erittäin hyvä pointti. Ei kuka oli taustalla. Juuri näin. Juurikin näin. No tuota. Kapesiskauden 2022 on menossa välieriä kohti. Saatetaan seuraavaksi julkaista vähän erilaista kulmaa, mutta kyllä takaisin vedetään läpi ennen kuin lumet sulaa, että heilahtaa. Se on varma. Kyllä. Pärjätäänkö näillä tältä erää? Näillä me mennään. Äitille terveisiä.